Ennakkotietojen mukaan Suomen talous kasvoi viime vuonna 3%, mutta ollaanko me vielä kasvusuhdanteessa? Mikä, Timo, on tällä hetkellä talouden näkymät? No, talouden näkymät on hyvät. Olemme kasvuvaiheessa ja Suomen talous on kasvanut muutama vuoden ja hyvää vauhtia. Tänä vuonna samanlainen kasvu jatkuu, eli kasvu tulee laajalta rintamalta. Investoinnit kasvaa, toisaalta myös vienti kasvaa. Euroalueen kasvu on hyvässä kasvussa, tukee Suomen vientiä. Sitten kotitalouksien tilanne kohenee tänä vuonna. Kuten tiedetään, niin kotitalouksien luottamus on ennätysvahvaa. Työllisyys on lisääntynyt ja tänä vuonna saadaan palkankorotuksia. Siinä mielessä talouskasvun tekijät on hyvällä mallilla tällä hetkellä, sen takia talous kasvaa hyvin. Kyllä, kiitoksia.